Nyt kun ollaan panoksellisessa näinkin tärkeässä ottelussa, Kuikka on ottanut pari kertaa jo komeasti pallon kiinni tiukasta paikasta. Nyt 4. yritys Steelersillä, matka uusiin edelleen tuo samanen 10 yardia. Taylor pudottautuu seuraavan heittoon, heittää keskelle ja tämän heiton ottaa Kuikka kiinni. Olihan tärkeä koppi ja myöskin Taylorin heittorytmiin todella tärkeä.